Nummentalon Juhani tässä, terve. Varsinkin tänä kesänä merialueittemme tila on kyllä pistänyt monet miettimään. Näin on tapahtunut myöskin henkilökohtaisesti, kun olen koko kesän viettänyt meren äärellä ja osittain myöskin merellä. Itämeri ja sen saaristohan ovat perinteisesti ikään kuin Suomen ja varsinkin Varsinais-Suomen keuhkot ja sydän. Tänä kesänä keuhkot ovat kyllä yskineet pahasti ja sydänkin on toiminut vajasti. Rehevöityminen on Itämeren suurimpia ongelmia. Myrkylliset sinilevälautat ovat jo kaikille tuttu merkki rehevöitymisen vaikutuksista. Paikoitellen Itämeren pohja on hapetonta ja ravinteet sekä pohjan hapettomuus kiihdyttävät rehevöitymistä entisestään. Sinilevää on esiintynyt ja esiintyy edelleen lounaisessa saaristossa alkaen jo heinäkuun alkupäiviltä. Helteinen kesä tänä vuonna on ollut leväälle suotuisa. Meri ja saaristo ovat monelle elinkeino esimerkiksi kalastuksen ja matkailun muodossa. Vielä useammalle se on toinen koti vapaa-ajan asumisen ja veneilyn suosion kasvaessa. Tietoisuus vakavasta ongelmasta on lisääntynyt varsinkin viimeisen parin vuosikymmenen aikana, ja toimenpiteitäkin on tehty, mutta ei riittävästi. Yhteistyötä Itämeren tilan parantamiseksi on tehtävä ennen kaikkea kansainvälisesti, mutta myös kansallisesti. Vastuu tästä on ruohonjuuritasolta aina meihin päättäjiin asti.